Joo, terve vaan. Tuossa tangossa olisi nyt 60 kiloa ja mä kokeilen, että kuinka monta toistoa mä pystyn tekemään. Et silloin kun mä painoin semmoisen plus 5 kiloa enemmän, niin 10 meni heittämällä, mutta tuossa yhdellä kertaa kun kokeilin, niin kädet hyytys 10. toiston kohdalle ja piti tulla varmistaja paikalle, mutta nyt yritetään chillisti tehdä tää homma ja katsotaan mihin pystytään. Vittu, meni 10. Saatana, 5/5. No niin, nyt olisi saliohjelma takana ja ajattelin tällainen viimeisenä ottaa vielä leuanvedon ennen kuin lähden suihkuun ja kotiin ja kokeillaan mitä tapahtuu. Vittu meni huonommin kuin viimeksi. Viimeksi tuli 8, nyt tuli vaan 7. Mut ei mitään, se on morjentessa.